Joo, ihan hyvä fiilis tietysti, että taas pystyy niinku periaatteessa alkaa valmistautua jo ensi kauteen, kun tietää, että mitä tulevan pitää, missä hommat jatkuu, niin totta kai voi olla hyvin mieli. No totta kai hieno saada, niin kuin varmaan aikaisemmin todettu, perinteikin seura, tuttu seura nykyään, niin totta kai niin kuin hyvillä fiiliksillä pystyy jatkaa ja luottavaisesti ja odottava fiilis. Fiilis on vähän nyt, kun tietää, että voi ensi kaudella jatkaa hommia täällä. No, vähän ollut vuoristorataa ehkä silleen niin kuin joukkueellakin, mutta hyviä hetkiä, huonoja hetkiä, mutta nyt on päällimmäisenä tietty sarjapaikka varmistettu ja näin, niin on hyvä fiilis. Että... Niin, ihan hyvät fiilikset. Täällä on ollut mukava olla ja monta vuotta ollut, niin miksei vuodesoppari, että katsotaan kuinka pitkään vielä viihtyy ja saa olla täällä. Kyllä se aika paljon, että olen huomannut, että on kehittynyt ja meni joka kausi askeleen eteenpäin koko ajan, että kyllä se paljon merkitsee. No, on tullut hyviä pelejä, sitten on tullut vähän huonompia ehkä, mutta loppuun kohdalla on mennyt paremmin, että koitan ne hyvin vetää loppuun asti. Tulkaa nyt moikkaa meitä vielä kerran, että hei, hyvä peli tuu.